shot for the Finns on that power play. And a move back in front, they score. It's Oscar Hemming on the feed from Suvanto. And just after the power play had ended, the Finns get back within one. I'm watching the power play and I'm watching how deliberate and slow the Finns are with the puck, and they don't get any chance. But this is a... Na které se staví David Huka proti němu Oliver Suvanto. Suvanto úspěšný, poletí, nemá před situaci, puk je v naší bráně a je to 3-1 pro Finy. Tak to bylo velmi rychlé. Hazování, střela, dorážka. Poletín ten puk neviděl, to vypadá, a tak mu poskočil. Počovaná Hemmingová prihrávka, ktorá sa dostala do útočného pásma, nebola to offsideová situácia. A zakončenie Olivera Suvanta prináša vyrovnanie na 1-1. Iskee vastaan ja täältä tullaan alueelle ja siitä Rautiainen kiepauttaa tolppa ja paluukiekko sisään ja sieltä nostaa Tappara avausmaalin tälle illalle ja se on nimenomaan debutantti Oliver Suvanto, joka tekee Tapparan liigakauden 25-20. Tästä puolestaan haastaa 2-1 vastaan Tappara ja paikka vielä Suvanto yrittää jo toistaan ja sitten pomppii ja on 3-0. Otto Rauhala, kapteeni, lapioi lopulta sisään. Siitä tuli Tappara 2-1 vastaan Emil Sylvegård ja Oliver Suvanto. Kiekkoon koskemista, Laakson tasapainoa, osittain siinä myös onnistuu Suvanto. Terävät liikkeet, Tanus maalin kulmalle ja 2-2. Sinne se kiekko menee. Pienestä kulmasta Tappara on tehnyt sama kuin... Ja saa sitten siinä seuraakseen Johannessenin jälleen Brickley menee loppuun saakka. Olisi vaan veivannut tuosta vielä maalin, niin olisi ollut hieno maali. Mutta niin kuin sanottu, niin se hieno maali tulee joka tapauksessa siihen perään heti, koska nyt tulee sitten kuittia uudelleen välittömästi. Ja nyt Pelikans on sitten jälleen niin sanotusti nilkkojensa myöten suossa. 5-3 jäljellä. Niin siinä oli ihan munakas vaihto. Siinä oli munakas vaihto. Sitten Tappara jatkaa ja nyt on puolestaan paikassa Jokipakka ja Jokipakka pistää verkot tötterölle. Nyt ei enää pysty. Katsotaan, siellä jatkuu nimittäin pieni paini tuolla kulmassa. Pakalle siitä laadukas laukaus. Nykänen karvaa sieltä Kutserilta kiekon pois. Suvanto käy hakemassa ja pelaa taustalle sinne ja kiekko maaliin. Eikä hänkään onnistu. Andre Pavel myös kentällä ja 23 sekuntia, kun sitten on paikka tyhjiin ja Pavel laittaa. 5-3 lukemat, 19 sekuntia. Long shot, pinballs around in front, they score! Oliver Suvanto, Finland on the board first. It's 1-0. Well, we see big Oliver Suvanto in front. He's a top prospect. At the point, Bolius with a chance, rebound, score! Oliver Suvanto taps it home. And the 17-year-old restores the 2-goal lead. He's tied up, turns that over to Vestarinen. He shoots, George the save, rebound, they score! Oliver Suvanto fires it home and the game is tied again.
Savanto, who started the tournament on the first line. Pelaa viivalle, Jyrki Jokipakka pelaa maalille. Oiva Keskinen yrittää jatkaa, kiekko edelleen pelattavissa maali edustalle ja sinne menee. Kristian Tanus jatkaa aivan mielipuolisen huimaa putkeaan 16 pelissä perän jälkeen pisteille. Aikaisemminkin toiminut sentterin roolissa, nyt on Ketola tuossa nelosketjun sentterinä, jälleen tarjoillaan paikkaa ja nätisti iskee Tappara. Tuulola iskee sieltä lukemiksi 2-0. Näin pelataan auki Kalpaan puolustus ja se on sitten Eetu. Toista erää pelattu, lukemat ovat 6-1 Tapparalle, kun Suvanto tulee jälleen. Isokokoinen Suvanto pyöräyttää siitä ja sitten pölisee. Olipa maaginen syöttö ja kuinkas muuten Blichfeldt iskee 7-1. Nyt on kyllä pesukone käynnissä Tapparalla. 7-1 johti Blichfeldt.